tuolta rannasta uimasta. Mä tulin tuolta rannasta uimasta. Tuolla rannassa, tuolla rannassa on vene. Siellä on vene. Nyt on taas aika kuuma. Mä menen tuonne rantaan ihan kohta uudestaan. Mä menen tuonne rantaan kohta uudestaan. Siellä. Nyt mä puhun samasta paikasta toisen kerran. Siellä on tosi lämmintä vettä. Siellä rannassa on tosi lämmintä vettä. Mä menen sinne kohta uudestaan. Mä menen sinne kohta uudestaan. Ja sitten mä tulen sieltä tänne takaisin. Mä tulen sieltä takaisin tänne. Siellä on vähän vaikea, koska normaalisti me puhumme siellä on paikka, mä en näe, on kaukana. Mä menen kohta Tampereen lähelle, mun vanhemmat asuu siellä. Mä lähden sinne ihan kohta. En näe, on 30 kilometriä. Mä menen sinne. Ja joskus mun vanhemmat tulee sieltä. Katsotaas oikea sana. Mun vanhemmat tulee sieltä tänne. Mä olen täällä. Mä olen nyt täällä. Mun vanhemmat tulee tänne. Mä olen täällä. Ja nyt mä näytän, ehkä näkyy meidän aihe tänään. Mä olen täällä ja kohta mä lähden täältä mun vanhempien luo tapaamaan heitä. Mä lähden täältä pois. Mä olen täällä, mutta mä menen täältä pois. Mä tulin eilen illalla tänne. Eilen illalla mä tulin tänne. Ja nyt mä olen täällä. Tässä mulla on 3 kynää. Tässä. Konkreettisesti tässä on 3 kynää. Mä otan tästä. Otan pois yhden punaisen kynän ja mä piirrän tänne meidän tauluun sydämen. Mä laitan 3 korkin. Tää on korkki. Korkin tähän kynään. Mä laitan 3 korkin tähän kynään. Mä laitoin 3 korkin tähän kynään.
Tuossa on meidän teema tänään. Tuossa taulussa. Tuossa. Tuosta taulusta. Kun menen lähemmäs, niin katsotaan, seuraako mun kamera meitä sinne. Tuosta taulusta sä voit lukea lisää. Tuosta taulusta sä voit lukea lisää teemasta. Nyt mä laitan tämän punaisen kynän tuohon taulun reunalle. Mä laitan sen tuohon taulun reunalle. Nyt mä puhun toisen kerran samasta paikasta. Siinä on punainen kynä. Mä otan punaisen kynän siitä. Mä otan punaisen kynän siitä pois. Ja mä laitan punaisen kynän siihen takaisin. Toivottavasti tää auttaa sua ymmärtämään näitä sanoja. Tässä, tuossa, siinä ovat missä sanoja. Tähän, tuohon, siihen. Tähän, tuohon, siihen. Mihin sanoja. Tästä, tuosta, siitä, pois. Mistä sanoja. Mistä. Nämä ovat staattisia. Tämä, tähän, tuohon, siihen, to somewhere, mihin, ja tämä from, mistä, tästä, tuosta, siitä. Ja vielä täällä on aika kaunis aurinkoinen sää. Täällä on vähän varjoa puun alla. Täällä. Kohta mä lähden täältä pois. Eilen illalla mä tulin tänne. Tuolla on ranta. Mä menen tuonne, mihin uimaan, ja tulen tuolta pois. Tulen tuolta pois. Siellä on lämmintä vettä. Sieltä mä tulen pois ja mä menen sinne, mihin ja mistä sieltä. Kiitos, kun olit mukana, ja nähdään taas. Moi moi! Pysähdyin tähän Kylmäkosken kirkolle. Täällä Kylmäkoskella on yksi kirkko, ja me voidaan nähdä, se on tuolla. Kylmäkosken kirkko on tuolla. Mä tulin äsken tuolta tähän Kylmäkosken kirkolle tietä pitkin, ja nyt seuraavaksi mä jatkan matkaa tuonne, ja sieltä kaksi autoa tulee tänne päin. Tuolla näkyy myöskin hautausmaa. Siellä on hautausmaa. Mä luulen, että ovi tuolla kirkolla
on lukossa, mutta sinne aina joskus voi mennä sisälle katsomaan, mitä siellä on. Nyt me emme näe sinne sisälle. Olen joskus käynyt siellä sisällä ja tullut myös sieltä pois. Auto tulee tuolta ja nyt auto menee tuonne. Mun takaa menee auto, se menee tuonne ja tuolta tulee toinen auto. Mä lähden nyt ajamaan autolla tuonne. Oikein paljon terveisiä sinne kotiin.